Sankarimiehet, joita koko valtakunta arvostaa. Keitä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarinaiset, jotka tosi työstä palkintonsa saa. Ihan jokainen. Keitä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarinaiset, jotka tosi paikan tullen pelkäävät. Keitä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarimiehet, jotka rahaa kadun kulmilla kerjäävät. Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmin katsotaan. Me ollaan sankareita elämän, ihan jokainen.
sankarit, elokuvan sankarinaiset, jotka kauneudellaan kaikki lumoaa. Joo, ja keitä ne on sankarit, elokuvan sankarimiehet, jotka heikompansa tieltään kumoaa. Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmin katsotaan. Me ollaan sankareita elämän ihan jokainen.